Evelina Tallio ja Johanna Tallio. Numerolla 4 lähtövuorossa Hollolan ratsastajien Mari Levänen ja Gadriano. Siinä sitten heti ykkösesteellä tulee kieltäytyminen. Ihan kuin hevonen ei olisi oikein ollut kytköksissä tähän tehtäväänsä unesta. Yhtäkkiä este numero 1 olikin naaman edessä ja siitä tuli näin 4 virhepistettä. Nyt saa Mari pitää sitten jo hieman enemmän perustempua päällä pysyäkseen tuon enimmäisajan puitteissa 93 sekuntia. Kolmoissarjan A-osalta pudotus takajaloilla tuo pystyelementin ylin puomi. Jollain lailla vähän jännittynyttä on tämä Gadrianon eteneminen. Ihan semmoista rentoa laukkaa ei ole vielä tässä vaiheessa rataa nähty. Hyvin mahtuu tuohon 5 askeleen väliin Gadriano ja Mari Levänen, ja nyt kohti estettä numero 10, mukana kuitenkin tässä vaiheessa 8 virhepistettä. Ja maalissa 8 virhepisteellä enimmäisajan puitteissa Mari Levänen ja Gadriano.